Tänään täällä uutisissa me kerromme sulle uusi juttu. Ensiksi juo mun mikki. Sitten näyttää se. Tässä on Erkki Erkkilä. Päivä, kyllä. Haluaisitteko kertoa työstänne? Totta kai minun työni on tosi raskasta. Minne päivät pitkät menee vähän sinne sun tänne sun tonne ja vähän porailen kaikkia ihmisiä monestakin paikkaa. Haluatko siis vettä? Näin en halua vettä, haluan niitä parempaa. Näin sitten tyrkätään vähän joka paikkaan, jokaiseen koloon. Kato, minä voin näyttää. Noin, sinä kolo. Noin se uppoaa sinne. Katsokaa, siitä tuli Ja sitten ne reijät täytetään. Kato, työnnetaan sinne jotain. No niin, nyt se on täydetty hyvin. Ja toista minä saan niinku tunnin palkaksi 5 miljoonaa. Että se on tosi raskasta työtä. Tökkiä ihmisten reikiin ja mun semmoisteen. Haluatteko nähdä kuinka tuo silmänsä umpeen? Jatkakaa työtänne. Antakaa minulle jotain syötävää. Ai kiitos. Ja että tämmöstä. Irti. Ja minäkin. Mutta koska sinne. Voisin ottaa itse vähän. No. Onko se ollut tässä? Ruokatauko loppuun, nyt mennään töihin, nähdään. Tänään täällä. Heippa. Mä unohdin mun pompulaa. Se oli tänään uutisissa. No niin,